Peace out. So Edison ja I'm Grind. Ja tänään video sellaisesta niinku laulun istuttamisesta biisiin ja sidechainista. Eli tää on tavallaan kaksi eri tekniikkaa, eli tässä tulee periaatteessa semmonen, että me skuupataan se laulu ensin semmoisen, että me istutetaan se siihen biisiin, mut sen jälkeen se jää sinne taustalle hiukan. Ja sen jälkeen se pitää saada taas esiin. Siitä otetaan semmonen instrumentti, joka riitelee sen laulun kanssa. Eli tavallaan siinä on taajuuksia, mitkä leikkaa sitä laulusta. Ja ne tappelee toistensa kanssa. Täällä sidechainin niin, että laulu pysyy ihanasti siinä biisin pinnalla. Mut siinä on just se, koska me hiotaan se ensin, niin se on tavallaan, että se ei ole liian silmillä se laulu. Koska mulla on ollut tapana viime aikoina biiseissä miksata laulu hiukan pikkasen liian silmille. Tää on erittäin hyvä tapa pikkasen paremmin istuttaa sitä laulua siihen. Mä näytän kaksi juttua. Tää on ilmanen plugari DDR Nova. Mä oon skuupattu laulu keskeltä. Mä yleensä korostan tuota 1000 kiloa. 1000 kiloa on yleensä semmonen... Anteeksi, 1000. 1000 on kilo. 1000 hertsiä on sellainen alue, että sitä yleensä korostetaan esimerkiksi 808. Mutta se on helposti semmoinen alue, tää keskialue juuri, mikä rikastuu hiukan liikaa. Mä oon skuupannut sitä aika tosta keskeltä, sen enempää miettimättä. Vähän semmoinen nopea korjaus vaan. Nopea istutus. Tää on se istutus. Ajatelkaa se silleen. Sen jälkeen, mä näytän tän näin, että kun on tätä laulua, tää pikkasen lagittaa mulla, että näette mun prossu huutaa hoosiannaa tuolla. Saanko mä jotain tiputettua täältä? Eli tän kuulonen biisi. Mulla on vähän. Tämä nyt ei kuulosta miltään, että ei mikään valmis miksaus. Tämä on vasta semmoinen projektiraakile. Mutta ne pointit vaan, mitä tässä on haettu. Eli se keskialue koetaan kontrolloida. Katsokaa, mitä se tekee. Ensin tämä skuuppi. Se on ihan silmillä, jos ei se ole päällä. Sitten tämä, mitä tekee, tämä toinen. Niin tässä on semmoinen aika harshi alue. Semmoinen, missä ottaa korvaan selkeästi. Kuunnellakaan. Mä otan tän pois tän nytten. Ja kuulette, tälleen pystyy just tämmöisellä ohuella kuulla tulee ja ettiin semmoista vähän niinku mikä ottaa sua korviin. Tossa, ihan selkeä. Sit siitä ihan vähän alaspäin. Ei tarvii edes niin paljon mitä se oli jossain tossa, mutta se voi olla vaikka hiukan tolleen. Ups. Otetaan se uudestaan. Tossa, helppo. Noi. Sitten vedetään gainit takas sinne nolliin. Me halutaan, että se kuulostaa siltä naturaalilta, mitä se kuulostikin. Se on nollassa. Vähän vaan skuupataan siltä alueelta, tolleen. Ja sit siellä ei ole enää niitä harsheja frekvenssejä. No se jää pikkasen sinne taustalle nyt. Nyt sekin täytyy fiksata sitten. Ja meillä on sit semmonen instrumentti valittu tässä vaan. Tää vaan esimerkki. Tää instrumentti. Se ehkä kaikista eniten. Se on tämmönen ehkä, tämmönen nopea analyysi. Ehkä kaikista eniten riitelee sen laulun kanssa. Me otetaan täältä laulun bussista. Täällä laulussa on 3 raitaa. Botnen-raita, Dile ja Valhalla verbiraita. Eli ne kaikki on bussattu tähän yhteen bussiin. Se bussi bussataankin tänne. Sidechain. Anteeksi, ei bussata, vaan sidechain to distract tarkoitin. Ja sit sinne laitetaan limiteri. Fruitin limiteri pelaa näiden juttujen kanssa erittäin hyvin. Pystytään myöskin käyttämään isotopin plugareita vastaavaan juttuun. Mut heitään toi limiteri tonne, se on helppo. Valitaan comp-asetus, pistetään thresholdia alaspäin, eli se on taas vihreä viiva tässä, anteeksi sininen viiva tässä. Mikä värinen toi on? Ja sit ratio, eli millä ratiolla se puskee. Ota attakki välitön, release nopee, et pikkasen vedetty sitä releaseä taaksepäin. Tosiaan valitaan sinne se bus, niin silloin se sidechainaa sitä, aina kun se laulaja laulaa täältä bussista, niin tämä soitin väistää sitä signaalia. Te näette sen tässä. Katsokaa, violetti. Se
Se oli simppeli esimerkki, miten te voitte justi saada laulua hiukan paremmin esiin. Sen jälkeen, kun te olette kontrolloinut sitä, se saattaa jäädä hiukan sinne alle. Tämä on yksi semmoinen pikainen korjaus siihen, millä me saadaan sitä hiukan paremmin esiin. Sen jälkeen. Kontrolloitu hyvä, kauniin kuulonen, pehmeän kuulonen lauluraita. Se jääkin vähän sinne alle. Joku instrumentti riitelee sen kanssa. Tämä korjaa sen helposti. Ja tämä on myöskin sellainen, siinä mielessä hyvä juttu, että nyt kun se laulaja laulaa, ja silloin se aina kontrolloi. Mutta sitten kun sulla tuleekin se droppi vaikka, missä ei olekaan enää laulaja tai jotain vastaavaa, lähtee semmoinen melodisempi kohta tai joku tällainen. Mutta se sama instrumentti siellä hakkaakin nyt paljon kovempaa. Sitten nouseekin sieltä paremmin pintaan taas. Että miettikääpä sitä. Ei mitään. Toivottavasti on hyötyä ja peace out. Se on siinä. Toivottavasti on apua. Morjes.